Tutustutaan nyt Windowsin tehtäväpalkkiin. Aloitamme Windows-valikosta. Tässä näet listan kaikista niistä ohjelmista ja toiminnoista, mitä Windowsissa tällä hetkellä on. Tässä oikealla tai keskellä näet paletin, missä on useimmin käytettyjä ohjelmia. Ja tähän palettiin voit itsekin lisätä niitä. Valitse tästä listasta joku ohjelma, oikea klikkaa ja valitse kiinnitä oletukseen, aloitukseen. Voit myös liittää sen ohjelman tänne tehtävän palkkiin. Ja se tehdään näin. Oikea klikkaa, valitse enemmän ja kiinnitä tehtävän palkkiin. Ja se ilmestyy tänne. Windows-valikosta näet myös muita. Windows-valikossa on myös tiliin liittyviä asetuksia. Voit lukita, kirjautua ulos ja vaihtaa tiliä. Tässä on myöskin koneen asetukset ja tästä virtatilasta voit laittaa koneen lepotilaan, sammuttaa tai käynnistää sen uudelleen. Seuraava valikko on haku ja tämän avulla voit esimerkiksi hakea sovelluksia tai tiedostoja. Kirjoita ensimmäiset kirjaimet ja hakutoiminto ehdottaa sinulle osuvin. Ja hakutoiminto ehdottaa sinulle osumia. Tässä näemme tämä on resurssin hallinta, eli tässä voimme selailla kaikkia niitä tiedostoja, jotka löytyvät tästä koneesta. Tämän ikkunan voit pienentää ja tämä sininen ohut viiva kertoo sen, että tässä on piilotettuja ikkunoita, kuten näissä muissakin. Ja napsauttamalla tätä voimme avata tämän ikkunan. Voimme suurentaa, jolloin se täyttää koko näytön. Ja palautamme sen edelliseen kokoon. Ja suljemme sen tästä rastista.